muuten se olla. Varovaisin oloisesti lähtee, mutta nyt mä se vasta se lappulatti ja kohta tuleekin. Siitä nyt on jo pöllätetty pois, mutta ei. Ei, siihen kaivaa itsensä. Lähti vähän sen turhan vasemmalle tuosta backrossin uraa ja eikö siellä oikein kone laula kunnolla vai mikä siinä on, että ilokaasuja siellä vähän suhautellaan, niin jäikö pullot kiinni vai mikä siellä oikein on. Ja näin on Antti Oivainen Reis Lindallaan reitillä. Ja ajatellen muuten pystytään. Sitten vielä viimeinen loikka, ja kaasu päältä! Ja Oivainen vetää takavoltin, mutta tulee aika mukavaan paikkaan takaa. Ja siitä vaan ykkönen päälle ja takaisin ylös. Ei mitään, kaikki on kodistossa pelastus. Miehet ovat heti tarkastavassa, että kaverilta näkyy peukalo ylöspäin eikä alaspäin. Eilen ohjaajakokouksessa mietittiin, että mitä sitten, jos sulla on rekaat ylöspäin ja näytetään peukku ylöspäin, niin se näyttää kuitenkin turvahenkilökunnasta, että se olisi alaspäin. Mitenkä nämä pitää sitä tulkita, en tiedä. Kaikki näyttää kuitenkin ihan hyvältä. Ari Tanskan lahja Formula Offroadille lähtee jo kiipeämään kolmas pätkää. Tulee hienosti tähän asti, ei mitään ongelmaa.